Tervetuloa Gospel First evankeliumien sijoilman pariin. Minä olen Serena. Ja minun nimeni on Arto Poa. Me ollaan tällä hetkellä Ugandassa Kampalassa ja meidän ohjelman aiheena on aikamme ongelmat. Ja täällä Kampalassa täällä on valtavasti erilaisia ongelmia. Nyt tässä viime aikoina täällä on 3 eri pommiräjäytystä ja islamistit nousee täällä tekee tällaisia iskuja ja on monenlaisia vaikeuksia. Suomessa on omat vaikeudet ja me eletään vaikeassa ajassa, mutta Jumalalla on myös omat vastauksensa ja omat suunnitelmansa tämmöisiin aikoihin, missä me eletään. Ja Jumala tulee ilmestymään voimallisesti täällä Ugandassa ja myös voimallisesti Suomessa. Tervetuloa ohjelman pariin. And let it fly to the end of the world. Let us build a machine of love. And let it fly to the end of the world. Let us build a machine of love. Let it fly to the end. Praise the Lord. We are in Pakistan and here is my friend. Yeah. And here is the book. What is written here? Yeah. In Urdu is in English it is Urdu. It is keys. Yeah, keys. Book name is keys, and the Urdu and the kunjia. And kunjia. Yeah. That is the name of the book. The book name is keys, and the Urdu name is kunjia. And have you read this book? Yeah. And do you like the book? Yeah, it's very nice book, and the pastor is a God bless you. And a very nice book, and that English and that read book and feeling is book very nice. And we are very happy that we could print this Keys devotional book in English, because we have gave this book to the people who have come in a faith or people who want to dedicate their faith or to learn more. And you have studied through this book, and your faith has grown. Faith is very strong. Amen. Moi! Nimeni on Serena ja kädessä on tämä kirja Avaimet. On artauskirja, mikä käsittelee, että viikoittain erilaisia teemoja Raamatusta. Arto Bo on kirjoittanut tämä kirja koko sydämeltä. Ja se on teille siitä, että tueksi. Ja se on myös, että evankeliointitoiminta tueksi. Jos haluaa, että tukea meidän toimintaa, Gospel First-toiminta, voi jakea tämä kirja ja se maksaa noin 10 euroa. Hei, me ollaan tällä hetkellä Ugandassa, Kampalassa, joka on Ugandan pääkaupunki. Tämä on todella nopeasti kasvava metropolialue. Tämä on todella suuri ja tänne kokoontuu päivittäin miljoonia ja miljoonia ihmisiä. Kukaan ei oikein tiedä enää todellista määrää. Itse täällä kaupungissa ei asu niin paljon porukkaa kuin täällä on päivittäin, koska tänne tulee ihmisiä töihin ja ihmisiä menee ja tulee tämän kaupungin läpi. Tämä on todella strateginen paikka julistaa evankeliumia ja Ugandassa on menossa todella suuri herätys. Nyt nämä koronarajoitukset on estänyt tätä herätystä sillä tavalla, että seurakunnat on toiminut pienimuotoisesti ja on ollut kiinni ja tämmöisiä isoja evankeliointitapahtumia ei ole järjestetty. Mutta nyt Uganda on avautumassa ja uskon, että tulee todella suuri herätys, kun tämmöiset isommat tapahtumat on mahdollisia. Juuri ennen tätä meidän reissua täällä oli 3 pommi-iskua ja yhtäkkiä tässä maassa tapahtui tämmöinen islamistinen jännitys, että islamistit teki Kampalassa keskustassa tämmöisiä pommiräjäytyksiä, joissa ihmisiä kuoli. Ja jotenkin ajattelin, että kun on menossa herätyksen ajat, tulee monenlaista vaikeutta, monenlaista ongelmaa. Vihollinen yrittää tuhota sen Jumalan työn, mitä Jumala on tekemässä täällä, mutta hän ei pysty siihen, koska Jeesuksella on parempi suunnitelma. Ja meidän aikamme ongelmat on moninaisia. Täällä on köyhyyttä ja tämän köyhyyden vuoksi ihmiset tekee epätoivoisia tekoja ja
Joskus se köyhyys ajaa ihmisiä lähemmäksi syntiä. Köyhyys ei ole koskaan tekosyy sille, että voisi tehdä syntiä, mutta tulee houkutus lähemmäksi. Taas meillä länsimaissa Suomessa hyvinvointi, se vie meitä lähemmäksi sitä, että me tehtäisiin syntiä, meistä tulisi itsekkäitä ja rahasta tulisi meidän epäjumalamme. Ja että me saataisiin vääränlaista turvaa rahasta ja hyvinvoinnista. Eli hyvinvoinnissa ihmiset ajautuu ongelmiin. Ja sitten taas täällä köyhyydessäkin niin ihmiset helposti ajautuu ongelmiin. Mutta kiitos Jumalalle, että evankeliumi toimii niin Suomessa kuin Ugandassakin. Jos ihminen vaan haluaa avata sydäntänsä, niin aina löytyy vastaus Jumalan puolelta. Ihmiset on aina eläneet ongelmissa. Kun Jeesus tuli tähän maailmaan, Israeliin, ja hän julisti siellä evankeliumia, niin Israel oli hyvin alas painettu valtio. Roomalaiset oli ottanut hallintavallan tästä kansasta, ja se oli vallotettu valtio, joka joutui maksaa veroja Roomaan. Ja tästä jännitteestä käsin Jeesus julisti evankeliumia ihmisille siellä. Mutta Jeesus ei sekaantunut politiikkaan. Hän ei sekaantunut niihin ongelmiin, jotka ympäröi Israelia, vaan hän keskittyi hengelliseen sanomaan siihen, että todellinen ongelma on synti. Ja hän tuli ratkaisemaan tämän ongelman. Ja nyt eri maailman aikoina on ollut erilaisia ongelmia, mutta aina se juuri ongelma on pysynyt samana. Ja juuri ongelmana on synti. Tämä voi kuulostaa yksinkertaiselta, mutta näin Raamattu meille sanoo. Synti on todella se suurin ongelma. Roomalaiskirje 3:23. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Jos ei me tehtäisi syntiä, niin meillä olisi Jumalan kirkkaus ja meillä ei olisi ongelmia. Kun me mietitään tätä niin kuin näin toisella tavalla, tätä Raamatun kohtaa, tätä roomalaiskirjeen Raamatun kohtaa. Jos ei me olisi ruvettu tekemään pahoja asioita, niin meillä olisi kirkkaus ja me tiedettäisiin, miten elää. Mutta nyt, kun me ollaan tehty syntiä, me ollaan menetetty Jumalan kirkkaus. Meidän järkemmekin on langennut syntiin. Ihmislogiikka ei toimi sillä tavalla, kun sen tulisi toimia. Me nähdään niin kuin maailman näyttämöltä erilaisia ongelmia, miten Hitleri, Stalini, tämmöiset hirmuhallitsijat, diktaattorit on marssineet eri kansakuntien näyttämöille ja yrittäneet ratkaista ikään kuin kansakunnan ongelmia, mutta he ovat tuoneet vaan enemmän ongelmia kansakuntiin, koska synti on pimentänyt ihmisen järjen. Ja sitä kautta me ei koskaan tulla löytämään ulospääsyä. Mutta Jumalan ratkaisu koko ajan aikojen ongelmiin, aikakausien ongelmiin on ollut evankeliumi. Johannes 3:16 sanoo, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tämä on pienoisevankeliumi ja tässä sanotaan montakin asiaa, että Jumala rakastaa maailmaa ja sen vuoksi hän lähetti oman poikansa pelastamaan tätä maailmaa. Ja tässä sanotaan myös, että ettei yksikään hukkuisi, mutta se tarkoittaa silloin myös sitä, että jotkut ovat hukkumassa ja jotkut hukkuvat, koska ei ole pelastusta missään muualla kuin Jeesuksessa, Kristuksessa. Vain hänen ristin työnsä kautta ihminen voi pelastua. Ja tämä jatkuu tällä tavalla, sillä ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Eli Jumalan lähestymiskulma ihmisten ongelmiin on se, että hän haluaisi auttaa. Hän ei tullut tänne sanomaan, että no niin, te menetitte pelin ja se on tässä nyt kaikki loppu tähän, että ei tässä enää mitään voi tehdä, vaan tämän sekasorron keskelle Jumala tulee pelastamaan meitä. Meidän aikakautena on paljon ongelmia ja Jeesus ei tullut tänne tuomitsemaan, että no niin, nyt on aina vaan pahemmassa jamassa kaikki, vaan hän yrittää ojentaa kättänsä ja pelastaa ihmisiä. Ja tämä on Jumalan näkökulma. Joka uskoo häneen, sitä ei tuomita, mutta joka ei usko, se on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainokaisen pojan nimeen. Eli tämä tulee jakamaan meidän todellisen elämän ja ratkaisut, se, että uskotaanko me Jeesukseen vai ei. Eli on tie ulos ongelmista ja se on usko Jeesukseen, Kristukseen. Ja sana jo sanoo, että se, kuka ei usko, on jo tuomittu. Eli jos rautalangasta vääntää tätä pelastusilmoitusta, niin
Ei ihmiset mene helvettiin sen vuoksi, että he ovat syntisiä. Me ollaan kaikki syntisiä. Vaan ihmiset menee helvettiin sen vuoksi, että he kieltäytyy vastaan ottamasta tämän pelastuksen. Ja silloin sä joudut todella ongelmiin. Ja nyt monet sanoo, että mistä mä voin tietää, mikä on se totuus. Ja on niin paljon erilaisia uskontoja ja uskomuksia. Mutta on olemassa Jumalan henki, pyhä henki, joka vetää meitä totuuteen. Elikkä nämä asiat ei olekaan monimutkaisia. Jos sä et vastusta pyhää henkeä, niin sä automaattisesti löydät pelastuksen, koska Jumala vetää meitä totuuteen. Sen takia kukaan meistä ei voi selitellä, että hei, mä en tiennyt, mä en ymmärtänyt, koska tämä ei perustu meidän tietämykseen eikä ymmärrykseen, vaan tämä on sydämen taistelu. Nytkin kun mä puhun tätä evankeliumin sanaa, niin Jumala vetää meitä hänen luokseen pyhän hengen voiman kautta. Ja jos et sä vastusta pyhää henkeä, niin sä tuut automaattisesti Jeesuksen Kristuksen luokse. Ja viimeisinä päivinä tapahtuu paljon hyviäkin asioita, koska Raamattu sanoo, että tämän kaiken pahuuden keskellä tapahtuu jotakin todella ihmeellistä. Ja tämä me löydetään apostolien teoista luvusta 2 jakeesta 17. Ja tämä viittaa tuonne Joelin profetiaan. Joel profetoi tällaista maailman viimeisistä päivistä. Ja on tapahtuva viimeisinä päivinä, sanoo Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja nuorukaisenne näkyjä näkevät ja vanhuksenne unia uneksuvat. Ja me oltiin justiin täällä Ugandassa Kampalassa Worship House-nimisessä seurakunnassa julistamassa evankeliumia. Tämä seurakunta on Ugandan nopeimmin kasvava seurakunta. Yli 5000 jäsentä on tässä seurakunnassa ja nämä kaikki on nuoria. Ja kun julistin siellä evankeliumia, niin näin kuinka Jumala vuodatti henkeä tuhansien nuorten ylle. Ja nyt kun me ollaan avattu tänne tämmöinen evankeliointikeskus, niin meillä on yli 50 evankelistaa, yli 35 eri seurakunnasta julistamassa evankeliumia. Ja se on aivan upeaa nähdä, kun nämä nuoret kertoo mulle kertomuksia ja todistuksia, että hei, me tavattiin yksi huumeiden käyttäjä ja hän antoi elämänsä Jeesukselle. Tuolla kadun kulmassa oli yksi turvamies, se tuli uskoon, me ollaan ohjattu näitä uskoon tulleita eri seurakuntiin. Ja kun he jakoi näitä todistuksiaan, niin mulle tuli ilo, koska mä ymmärsin, että me eletään viimeisiä päiviä, mutta Jumala on vuodattanut henkeensä näiden nuorten evankelistien päälle, niin että he menevät ja julistavat evankeliumia täällä Kampalassa. Ja samalla tavalla ympäri maailmaa tapahtuu ihmeellisiä asioita. Nyt on herätyksen aika. Aasiassa tulee valtavasti ihmisiä uskoon. Iranissa on maailman nopeimmin kasvava seurakunta. Tapahtuu valtavia asioita. Elikkä vaikka me eletään ongelmien keskellä, niin Jumala toimii valtavalla tavalla ja tämä tuo iloa mun sydämeen. Ja nyt mä haluan toivottaa sulle kans sitä, että hei, elä herätyksen aikaa, ota vastaan Pyhän Hengen voima ja tehdään jotakin Jeesukselle. Vaikka ajat on pahat, niin Jumalan voima, se kovenee. Jumala antaa voimaa sen mukaan, miten vaikeat ajat meillä on edessä, koska Jumalalla on se suurin voima, Pyhän Hengen voima. Ja kun me kuljetaan Pyhän Hengen voimassa, niin meidän ei tarvitse pelätä näitä aikojen ongelmia, aikakausien ongelmia, vaan me voidaan mennä voittajana eteenpäin Jeesuksen Kristuksen nimessä. Wanike mikono wakulu omosabe akusumulule batimayo. Yes, thank you everyone. Everyone out there, by names, I'm called Mr. Pardon Paul, a member of the Gospel First Missions Uganda. And I would like to tell my testimony to all the believers in Finland. I'm just a young boy, 21 years old, and how I received Christ was through a miraculous way. I really appreciate God so much. I've really changed from who I was compared to now. Because before I received Christ, I lived really a funny life. You know, life living with those who drink alcohol, those who like ladies, those who like partying around. But after receiving Christ, I've really found, really changed in my life. I'm really changed. I see Christ even in my life.
alone, I see a lot of changes. He has done a lot for me that I can't tell. So my dear friends, fellow friends who are outside, they are young like me. We are still there. Let's serve God when we are still young. Because the Bible says, remember the Lord in the days when you're still young. So therefore, when we're still young, let's give that due respect and due hour for God to work in our lives. Because he uses our energy and our power as young people to work. And my message to all the young people from Finland, really, the gospel is really sacrifice. You see our people here who came to check up to Uganda, they sacrifice a lot of things to come and check on us. So therefore, wherever you are, please give that humble time for God. Do God something that he'll remember you. Because what you do for God in this world amounts very much in heaven. Because things of the world soon will come, but they'll pass. But what you have in heaven, a treasure, it's something which is permanent, and these molds cannot destroy it. It's a permanent blessing. So therefore, I really get all my gratitude and blessings to all these men of God. Pastor Boa plus the Madam, thank you so much for visiting us in Uganda. May the Lord bless you. May he add you financially and support you. And so that next time when you visit us, we really expect more from you. We really appreciate you. You have brought for a lot of things. You have given us pianos. We have given us cameras for video shooting. We really appreciate that so much. May really God bless your ministry. And pray for us as we pray for you. Because evangelism is what we can only do in this world to save souls. Because the great commission that God gave us was in the book of Matthew 28, verse 16. That says, go make disciples for the kingdom of God. And that is the work we as evangelists were supposed to do on earth. Not any other thing. Not making money, but making souls, bringing souls to Christ. So my dear people who are outside there, this message, please, it's from my heart. I wish I must utter it in a humble manner that you really take it, then work upon it. Otherwise, thank you so much. I remain still Pardon Paul from Uganda. Thank you. Nice to see you people. See you people again. I'm really much excited and I'm humbled. Thank you. Yes, please. And I will dine with you. He says, would you let me come in? And I will dine with you. Would you dine with me? Would you dine with me? Would you call my name? Hei, me ollaan tällä hetkellä Ugandassa, Kampalassa, julistamassa evankeliumia. Ja evankeliumin julistus on todella tärkeää, koska ilman evankeliumin julistusta ihmiset eivät voi pelastua. Täällä Kampalassa me ollaan käyty slummialueilla järjestämässä outreach-tapahtumia, julistettu evankeliumia eri seurakunnissa. Me ollaan naisten konferenssi ja me ollaan tultu avaamaan tänne tämmöinen evankelistojen missiokeskus. Meillä on yli 50 evankelistaa yli 35 eri seurakunnasta. Ja me organisoidaan tätä työtä, että ympäri Kampalaa järjestetään outreach-tapahtumia ja katuevankeliointia. Ja paljon ihmisiä on tullut uskoon. Mutta tämä merkitsee myös kuluja. Tämä meidän keskus on vanha talo, mutta senkin vuokra maksaa jotakin. Ja evankeliumin vieminen maksaa aina jotakin. Vaikka se on ilmasta, niin sen vieminen on kallista. Ja siihen me tarvitaan apua. Jos sun sydämellä on evankeliumin vieminen kaikkeen maailmaan, sielujen voittaminen, niin lähde tukemaan meitä. Tehdään yhdessä tämä työ ja voitetaan sieluja Kristukselle. Matteus 2:4, 5 ja 14 sano, sillä monet tulevat minun nimessäni ja sanova, minä olen Kristus, ja eksyttävä monia. Te saatte kuulla sodan ääniä ja sanomia sodista, mutta alka pelästykö? Näin täytyy tapahtua, mutta se ei vielä ole loppu. Kansa nouse kansa vastaan ja valtakunta vasta, ja moniin paikkoihin tuulen nälän hätä ja maan järjestyksiä. Mutta kaikki tämä on vasta synnytyksien alkua. Silloin te joudutte ahdistuksien, moni teistä tapetaan. Ja kaikki kansa vihavat teitä minun nimeni tähten.
Silloin moni luopuvat, ilmaintavat toisia ja vihavat toisen toisiaan. Monta väärä profetta nouse ja eksyttävät monia. Ja koska laittomuus lisääntyi, kylmeni moni rakkaus. Mutta joka kestä loppuun asti pelastuu. Tämä valtakuntaevankeliumi julistetaan koko maailmassa todistukseksi kaikki kansoille ja sitten tulee loppu. Eikö ole mahtava tämä sana tietää siitä, että niinku, vaikka on kaikki tämä tapahtuva ja vaikka että moni tämmöisiä asioita että on jo tapahtumassa, me kun me olemme Kristuksessa, me saamme voima ja me saamme kestävyyttä että loppuun asti. Jos katsotaan, että tämä maailmatilanne, on paljon sotia, on paljon nälänhätää ja nyt että viime aikoina, että sitten tuntuu, että on syntynyt että ihmisen sydämessä paljon epätoivoa. On epätoivoa että niin kuin tulevaisuudesta ja on epätoivoa että siitä, että mitä tulee tapahtuvan. On epävarmuutta ja mitä on meille ympärille, että niin kuin ei ole enää että niin kestävää, niin tuntuu niin kuin aikaisemmin. Mutta mitä kestää? On Jumalan rakkaus. Mitä kestää on Jumalan lupaus siitä, että kun ollaan pelastettu, että meillä on suunnitelma, meillä on paikka, että taivaaseen. Mä haluan sanoa sinulle että, ja rohkaista sinua, että vaikka tämä aika on täynnä ongelmaa, vaikka sun ympärille on moni ongelmat ja tämä maailman aika ei ole niin helppo elää, että pysy vahvana, pysy lujana Jumalan kanssa. Herra, anta pyhä henki sinulle, että saa vahvistaa, saa vahvistuksen mennä eteenpäin, saa viisautta, saa rohkeutta, sä saat sellainen, että voima, mitä sinä tarvitset, kun on heikko olo. Jumala alua oikeasti ojataa, että se hänen käsi, että sinulle, että sä vois mennä eteenpäin oikealla tiellä. On helppo eksyttää, on helppo että niinku löytää, että niinku mitä on helpompi tiet. Mutta haluaisin rohkaista sinua, että pysy että Jumalan kanssa. Vaikka että tänään tuntuu siitä, että se on liian vaikea, ala luovuttaa. Jumala rakastaa sinua. Jumala aloa olla sinun kanssa ja loppuun asti. Ole siunattu. I can hear the voice of God calling every man from the mountain top saying, hei, olit mukana seuraamassa Gospel First, evankeliumi ensin ohjelmaa. Meidän ohjelman aiheena oli aikamme ongelmat. Ja kaikki meistä tietää, että tässä maailmanajassa, missä me eletään, on valtavasti ongelmia. Ja on joskus vaikea ratkoa näitä, koska tuntuu, että ei löydy riittävää viisautta, että pystyisi ratkoa kaikki tämän maailman ongelmat. Ja eikä me pystytäkään, koska näiden ongelmien juurisyynä on synti. Syntiin lankeamisen seurauksena me nähdään, että maailma on suistunut erilaisiin vaikeuksiin ja ongelmiin, mutta Jeesus Kristus tuli ratkaisemaan meidän ongelmamme, koska meidän suurin ongelmamme on hengellinen ongelma. Me tarvitaan pelastusta, sovitusta ja me Serenan kanssa ollaan mietitty tätä asiaa, että jos jotakin toivoa tälle maailmalle on, niin se on toivo, jonka Jeesus antaa. Eli evankeliumin sanoma. Muuten tällä maailmalla on mitään toivoa. Jos Jeesus ei ylös noussut, niin millään ei ole mitään merkitystä. Mutta kun Jeesus ylös nousi, se tarkoittaa sitä, että Jeesus sovitti meidän syntimme. Hän haluaa armahtaa meitä. Hän haluaa selvittää meidän ongelmat ja viedä meidät perille taivaaseen. Eli silloin meillä on toivoa. Ugandalla on toivoa, missä me ollaan tällä hetkellä. Suomessa on toivoa, koska Jeesus tuli tuomaan tulevaisuuden ja toivon. Se on juuri, että semmoinen toivo maailmalle ja sama toivo me haluamme viedä evankeliumin kautta. Ja sitä me olemme tehneet nyt jo 3 vuotta Gospel Firstin kanssa. Ja jos haluaa että tietää enemmän meistä, meillä on kotisivu ja se on www.g1international.fi. Ja meillä on Facebook-sivu nimeltä Gospel First ja Instagram-sivu nimeltä gospel.first. Ja myös YouTube-kanava, siellä on Gospel First-nimeä alle paljon videoita ja saarnat ja ynnä muuta. Tervetuloa katsomaan. Ja mitä oot mieltä, Serena, nyt kun ollaan täällä Ugandassa, niin täälläkin on valtavasti ongelmia, on köyhyyttä. Me ollaan oltu slummiin näissä kokouksissa ja me ollaan avattu evankelista keskusta tuonne slummi-alueelle. Ja jotenkin niin kun oli ikävä, kun me tultiin tänne, niin 3 pommi-iskua on tapahtunut just ennen tätä matkaa. Ja ihmisiä on kuollut ja näkee, että on paljon niin kun ikäviä asioita tapahtuu. Mutta kun saapuu tänne paikan päälle, niin näkee, että hei, täällä on valtava herätys menossa. Amen. Tätä ongelmien keskellä, niin
Jumala toimii väkevästi. Ja sen takia varmaan sielun vihollinen yrittää kaikenlaisia keinoja, että se saisi tuhottua tämmöisen herätyksen ajan. Mutta Ugandassa on kyllä ihan valtava herätys nyt menossa. Joo, mä oon samaa mieltä, että sielun vihollinen haluaa, että aina ryöstä mitä hyvää, että pitää tapahtua. Ja emme anneta sitä tapahtua, että koska me ollaan Jumalan kanssa ja sitten meillä on niin voitto, olla voittopuolellaan. Ja rukoilla siitä, että tästä voittoa, tästä, että niin me voisimme, että oikeasti että voittaa tämä maailma ja tämä ongelmien maailma ongelmia, että niin kesken, mikä me ollaan, me voimme voittaa ne kaikki tilanteita. Kiitos taivaallinen Isä, että saadaan Jeesuksen Kristuksen nimessä rukoilla, että Raamatun lupaukset kävisivät toteen, niin kuin apostolien tekoihin on kirjoitettu, että viimeisinä päivinä, Herra, sinä vuodatat henkesi kaiken lihan päälle. Ja me eletään näitä viimeisiä päiviä. Täällä on kohta 9 miljardia ihmistä tällä planeetalla. Kiitos, älytön määrä ihmisiä, tai 8 miljardia. Anteeksi, jos tuli pieni errori, mutta paljon. Paljon ihmisiä. Niin Herra, siunaan tätä ihmismassaa, joka on tällä maapallolla. Herra, he elää vaikeassa ajassa ongelmien keskellä. Mutta kiitos Jeesus, että sä tulit pelastamaan ihmisiä. Sä et tullut tuomitsemaan, vaan pelastamaan. Ja rukoilen jokaisen katselijan puolesta, että pelastuksen voima sais astua sun elämääsi. Pyhän hengen yliluonnollinen rauha. Jeesuksen Kristuksen veri puhuu sinulle hyvää. Herra, siunaa jokaista katselijaa. Kiitos Herra, että sinä todella siunaa sinun armeijasi, että Herra, kiitos, että sinä kutsut meitä kaikki kristittyjä, että toimimaan ja olla rohkea ja sitä me siunataan. Sinua, amen. Amen. Hei, olemme tällä hetkellä Pakistanissa tässä seurakunnan pihalla. Tässä tapahtuu kaikenlaista toimintaa, ihmiset menee edes takaisin. Ja me puhutaan täältä tälle kameralle ja tämän kameran kautta sitten sä voit kuulla siellä Suomen televisiossa tämän puheen, mitä mä puhun. Ja miten se on mahdollista? No totta kai TV7 työn kautta. TV7 julistaa evankeliumia TV-ruudun kautta. Ja kristillisessä työssä, jos me kaikki kannetaan yhdessä vastuuta, niin tämä on mahdollista. Sä voit osallistua TV7 työhön soittamalla tukipuhelimeen, se maksaa noin 12 euroa, tai voit lähettää tukesi pankkisiirrolla viitteen kautta, että se kohdistuu tämän ohjelman kautta TV7:lle. Ja autetaan yhdessä TV7:ään, koska yhdessä me voidaan paljon, ja meidän tulee viedä evankeliumi kaikkeen maailmaan, ja TV7 tekee tätä työtä.